No niin. Siellähän sitä ollaan kotona ja siellä mulla on kaveri selässä. Messut on tosiaan ohi. 4 päivän messut oli ja rankat ne on. 4 päivää aika paljon seisomista ja kiitos kaikille. Siinähän kävi jonkun verran juttu sillä katsojiakin ja nyt me ruvetaan Emin kanssa nurmen leikkuussa. Lähettää Emi leikkaamaan nurmikenttä. Ja toivottavasti mistä kulmasta me osoitaan sinut sinne. Siellähän sinä. Meillä kovaa leikkoaminen tässä Eemi eessä vielä. Leikataan tässä nurmikkoja sillä lailla. Ne tuli tosiaan pari uutta vappokin hankittua sillä reissulla tuossa. Katsotaan niitä sitten tarkemmin. Huomenna pitää iltavuoroon lähteä kalastamaan 12.8. Katsotaan, jos saataisiin sitten matskua. Uutta jaksoa taas linjalle ja näin nikkästi. Siinä varmaan uusia niitä spinnereitä tullaan testata muutamia jikejä kanssa. Uusia malleja ja näin nikkästi. No mikä se on? Tänne Emille leikataan tukka. Nyt on niin pitkä tukka, niin semmonen ritariassa tukka sulla, että nyt rupeaa vähän olemaan jo tuommoinen tättärä tää. Eemi, onko tukka leikattu? Oho! Nythän siinä on miehen näköinen, kun tukka on leikattu. Nyt ei ole ennen ihan niin pörröpäinen mies. Niin. Jatkeisimman huutta. Elja, mikä sillä huutta? No käypäpäs kahtumassa. No tiedäkö sinä oot, Elja? Tiedäkö sinä oot pitkin pittutta? Tiedäkö se Elja on? Huhui! Tiedäkö se kaveri on? Nähän kohta lähdet. Eliami on 5 kuukautta nyt, niin kohta lähtee ryömimään. Joo, nyt kävi pahin mahdollinen skenaario. Eikä nyt joputtaa sitten GoPron kameralla toistaiseksi jatkamaan, että en tiedä näkyykö siinä kuvasta. Nyt minä kuvasin, niin tuossa näkyy, niin ettäkö niin on jälki. Elikkä se tipahti tämä kamera mulla muaha, niin on se herkkä tuo, ei voi muuta sanoa. No siihen tuli ja se näkyy siinä kuvassa semmoisena summena kohtana, että en tiedä miten kallis se olisi vaihtoa tuot linssi tuo. Takku, sehän se ei varmaan nyt mene, kun se on itse entii. Tuskin mennä, kun itse on puhuttu. Vahingossa tipahti muahan, niin mutta GoProssa ei ole sitä ongelmaa. GoProssa kyllä, täytyy sanoa GoPron kamerasta kestosta niin kuin se, että tämä kamera on pyörinyt ja tippunut ja vaikka mitä, niin ei linssi eläkki, niin ei se kyllä noin herkkää ole tämä ihan niin kuin onnettomasti tullut kyllä. No, eipä sille maha mitta, se on GoProlla nyt mäntävää sitten.
GoPro-hommilla tuossa jatkettava. Tähän ei nyt lisäämi oo. Vituun väliä, vituun lisäämikin, saatana. Vittu, minä ostan yhtä vitun mikkiä ennen, saatana. Ja muutatko vituun lisää palikkata, saatana. Hei vittu näitä vehkeitä, kohta vittu meidän kirvelä. Kirvelä tämänkin saatana kappalleis vittu. Voi hermo menemään näihin vehkeihin kanssa. Mulla on näitäkin saatana, on tätä kalut vitun vaikka minkälaista nippeliä ja nappelia näihin. Vittu monella saa tätä kameratarviketta, niin vittu eihän nämä keistä nämä paskat. Saatana vittu saatana.